are standing in the beginning of the old part of town. It's not so big one, but it's the only part that survived the big fire in 1800. Yeah, you can see the difference in the architecture, the narrow streets and the wooden houses. It's a private area. People live here, but you can even walk as a tourist. It's very popular among tourists. Now we can take a cup of coffee in the Snus Maja's coffee shop. Hello there. Ja tässä meillä on pieni Stenbergin puisto. 1925 se oli silloin valmis ja oikein hyvä myöskin lapsiperheisille, koska siellä on pieni uima-allas keskellä, että siellä, tai maa-uimala, että siellä voidaan antaa lasten polskutella. Ja siellä on myöskin minigolfia ja paljon esityksiä iltaisin, koska siellä on musiikkipaviljonki myöskin. Tässä on yksi Gävlen tunnetuimmista kortteleista tässä oikealla puolellamme. Siinä on nimittäin vanha kalastajakylä osaa 1700-luvulta. Tässä haluttiin näyttää nykyajan ihmisille, miten asuttiin ennen. Siinä on nimittäin päärakennus ensin, sitten siinä on liiteri, varasto, venevaja ja mitä siinä on kaikkea, että päästiin suoraan sitten omaan laiturin eteen, koska tänne tuli pieni joki ja silloin pystyi suoraan tosiaankin tulemaan omaan laituriin. Kaikki tontit olivat pitkiä ja kapeita. I'm a fisherman, a local fisherman. One of those professionmen which is left. We are only three. Only three here in Gävle anymore? Yes, and we have been a lot of fishermen. A lot of fishermen. Used to be, but not anymore. Not anymore. How long have you been a professional fisherman? Since 1960, middle of 1960. The food has got cheaper and cheaper over the years. And so you don't. You have to have a much higher profitability in your profession. Yeah. Okay, yeah. So you won't get as much money as before when you sell the fish. You have to produce more. The fishing culture in Gävle is it's an old tradition of Baltic herring fishing since the Middle Age. Hmm? Is the Baltic herring fishing the main occupation for the fishermen, and is so today too. Yep. However, we are not so many fishing. Fishing people today, and it's only three professional fishermen here in Bönan, and we have 2.5 kilometers away from here, and there's 35 fishing men in all the county, and the county 50 years ago had about 1,000 fishermen. What's the reason of that? Is there any more young people who they don't want to do it, or is it too risky to do it? Both. Okay. Both. It's the main thing is the profitability. Yeah. It's no, you cannot earn so much money that as you want today. Yeah. And it's you have to work in nights, and we have to work when. You have not organized times to work on. You have to go when it's weather. Yeah, when the weather is good, you have to go. Yes. So what kind of day is your typical work day? So what time you go to the sea and when do you come back? How long you gonna spend time in the sea? Yes, we have two types of working days. In the autumn, winter and spring, we are trawling, strömming, Baltic herring,
And then we are going often 2, 3, 4 hours out in sea, perhaps even 5 hours. Yeah. Then you have 5 hours out and 5 hours home, and then you shall fish for about 6, 7, 8 hours. Then all the both day and night has yeah. gone. Yeah. You have to sleep in the boat. that's a... So is it over autumn, winter and spring. But in the summer. Late spring and summertime, yeah. we are fishing with gill nets. Yeah. When the Baltic herring is near the coast, yeah. spawning Baltic herrings. Yeah. And then we fish, place out our gill nets in the afternoon, and we pick them up in the middle of the night, and we take off, shake off the fish, yeah. and we are doing it ready for deliver in 5, 6 o'clock. And in the summer and this late spring and in the summer we are fishing with gill nets. Yeah. That we were. Yeah. And doing some smoking yeah. and frying yeah. Baltic herring and frying yeah. salmon. And in this summertime we have fixed equipments exactly as you have in Finland. Yeah. We call it push-up trap nets. Yeah. You have such things in Finland yeah, nowadays yeah. too. Yeah. To catch salmon. Mm. The big problem for our fishermen now is that we have no powen. Do we know what powen is? Yeah, powen. A powen is we call sik yeah. in Finland and Sweden. We have very low of a powen population caused of that they have stopped with the growing powen in the river. Which produce electricity. Yeah. You told me that you cannot have as many raw fish anymore in here because you need lots of place where to put in cold and so on. Yes, yes. And perhaps the most important, you have to fry it, and or you have to smoke it, or yeah. you have to do something yeah. For do it ready for the mouth. Yeah, ready for the mouth. Yeah. In the summertime, we have perhaps can catch 500 kilo. Yeah. And we are smoking 100 or doing something else, 150 kilo, and deliver the rest. Okay. What is the most famous fish, I mean, the people want to buy nowadays? Most famous fish? We don't have so many fishes. We have Baltic herring, and we have salmon, and we have some powen. Yeah. And then we have the other fishes, abborre and gädda, pike, pike yeah. and those. But it's not so much. Okay. The most famous fish for us is Baltic herring. Baltic herring, okay. Yes. And to do surströmming. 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 Finnish men don't like surströmming, but we like surströmming in Sweden. What is the biggest fish that you have caught? Biggest? Yeah. It's a salmon of 25.5 kilo. Whoa, that's a big. Yeah, that's a big. How about when you will retire? How will this business going on? Do you have somebody who takes care of it, or? Not so very good with that. I have this companion, mm? And he is 42, 43, mm? And I have had two nephews in this occupation. But they have chose to do other things. Okay. To be a carpenter or something like that. Okay, so the tradition it seems that it's going to die someday. Die or get even smaller. Yeah, it's getting smaller. Tämä on sitten sitä uusinta ja vanhinta
asutusaluetta Gävlessä. Minkä takia minä tulen tänne, se on se, että tästä kohtaa lähti laivayhteys Raumaan. Polar teki paljon matkoja täältä niin sinne Suomen puolelle. Ja se oli juuri tästä kohtaa, kun se tuli. Se oli aika pieni se laiva, mutta kyllä se pari, kolme sesonkia kuitenkin kävi tässä näin. Ja paljon matkusti ihmisiä. Minulla on tuolla lehti leikkele, niin katsotaan sitten ne määrät, ketä siellä kulki. Se laiva oli kuitenkin niin pieni ja hepperöinen, että sinne ei päässyt ajamaan autolla, vaan ne nostettiin nosturilla yli sinne. Ja ne oli vain henkilöautoja, jotka pystyvät siinä menemään. Sinulla on myös jonkunnäköisiä yhteyksiä ollut Raumaan, että olette siellä vieraillut monen monta kertaa. Olen ollut valtavan monta kertaa siellä ja ennen kaikkea tietystikin sen takia, kun meillä oli tämä laivayhteys Polar, mikä meni suoraan sinne. Ja siihen aikaan meillä oli paljon yhteyksiä, paljon tuttuja, ihania ihmisiä sieltä. Voitko mainita muutama nimeltä ihan näin Raumaan katsojille, että hekin varmaan tietävät? No Antsuhan oli yksi tietenkin, Arne Ansten, joka kuului tietystikin siihen johtoihmisiin siellä Rauman puolella. Ja hän oli semmoinen, joka melkein joka laivan lähdöllä sieltä puolelta tuli tänne. Ja siihen aikaan minä ja sisareni ja muutamat muutkin olimme kaupunkioppaita. Me tehtiin aina kierros, kun laiva tuli. Antsu oli tietystikin mukana siellä ja oppi, mitä me sanottiin. Ja jos ei me justiin sanasta sanottu juuri samalla lailla, niin Antsu istui vieressä ja kertoi sitten ihmiselle, että näin tämä asia on. Että se, sitä ei passannut niin kuin mitään muuta. Tarina. Se oli pieni sellainen vanha laiva nimeltään Polar, joka kulki täällä vuodesta 1966 ja pari-kolme sesonkia kesää se kulki siellä. Ja paljon oli suomalaisia Ruotsissa ja Ruotsista tuli suomalaisia Suomeen ja myöskin ruotsalaisia tietystikin. Ja tämä laiva oli siitä ikävä, että sinne ei pystynyt sitten suuremmat autot tulemaan, eikä myöskään kuorma-autot, eikä henkilöautot muuten, kun tänne nosturilla nostettiin sieltä sisäsatamalta sinne yli laivaan. Ja näitä matkoja myytiin niin paljon, että sanottiin, että yhden kesän aikana yli 20 000 henkeä meni siitä yli. Ja se oli kyllä hyvin suosittu ja toivottiin, että saataisiin suurempi laiva vielä siihen ja sitä suunniteltiinkin oikein kovasti, mutta se tyssäytyi jostakin syystä eikä sitä jatkettu sitten. Tämä Polar oli vähän semmoinen onneton laiva, nimittäin sille sattui aina semmoisia kummia asioita. Se yhden kerran, kun sen piti lähteä siitä satamasta, niin se kun käännettiin, niin se pökkäsi toiseen laivaan, että siihen tuli pieni semmoinen ruhjelma ja se ei päässytkään lähtemään sinä päivänä. Sitä kertoo nämä meidän lehtileikkelet. Ja yksi kerta se myöskin tarrautui sellaiseen johonkin liejuun, että kaksi pientä venettä sai sitten yrittää vetää sen kuiville sieltä, että se pari tuntia myöhemmin tuli vasta sitten itsessään satamaan ja siellä oli soittokunta ottamassa vastaan niitä ja vesisade kun tuli, niin he joutuivat lähtemään pois sitten, että he parin tunnin päästä tulivat sitten uudestaan ottamaan vastaan näitä vieraita. Paljon kutsuttuja vieraita, paljon turistia kulki tällä Polarilla ja me kyllä kaipaisimme uuden tällaisen yhteyden. Ja, ungefär en 800. Ja, vi har ju framförallt ifrån A-lag och neråt så är det ju två lag per årskull kan man säga. Gävle EF, var har de nått? Hur många titel de har vunnit och sådär? Ja, som bäst var det väl 06 när de gick till final i Svenska Cupen.
2006. Thank you. Hur går det för den här säsongen so far? Ja, just nu ser det riktigt bra ut. De ligger sjua. Fyra poäng efter serieledarna som är IFK Göteborg då. No, valtapuolue, sen voisi sanoa, että ne on sosiaalidemokraatit, joka on kaikista suurin. Ja, mutta niin ne sosiaalidemokraatit tekee yhteistyötä vasemmistopuolueen kanssa ja ympäristöpuolueen kanssa. Että täällä on niin kolme puoluetta. Ympäristöpuoluehan on tällainen, että niistä ei voi oikeastaan sijoittaa kunnolla vasemmalle tai oikealle. Mutta niin vasemmistopuolue ja sosiaalidemokraatit, niillä ei riittänyt viime vaaleissa pitää valtaa kahdestaan, vaan sitten tekivät sopimuksen ympäristöpuolueen kanssa. No sitten meillä on täällä näitä normaali muita puolueita. Täällä on tämä Moderaatit, joka vastaa Suomessa kokoomusta. Täällä on Kansanpuolue, täällä on Keskustapuolue ja sitten on Kristilliset. Muukalaisvihamielinen puolue kun Sverigedemokraterna sai myös paikan viime vaaleissa, että heillä on kolme valtuustopaikkaa siellä, että niin niitähän tuli aika moneen kuntaan tämän puolueen, ja vaikuttaa siltä, että niillä on suuret mahdollisuudet nousta jopa parlamenttiin seuraavissa valtiollisissa vaaleissa. Onko mä sun mielestäsi lihon? Koska oikeat valinnat eivät perustu sattumaan. Olemme muuttaneet Raumalla osoitteeseen Sinkokatu 23. Tutustu muuttotarjouksiin osoitteessa k1katsastajat.fi. Sekä telasit taksin? Jere, perhana, sulle ei kauan kestä. Uudista liiketilasi markkinointi sähköiseksi ja laita myymäläsi kasvot töihin. Tee näytä ikkunoista sisäänheittäjä, markkinoi ostoja ristiin, kampanjoi, tehosta riskittömästi ja tavoita asiakkaasi huoltovapaasti. Tutustu lisää parrot.fi.
Tule tutustumaan Terhi ja Silver -veneiden mallistoon myymälöihimme. Anteeksi, mä kävisin tuolla. Ihan pikku hetki. Tarvitsis vähän apua. Kokeilis nyt. Morjes. Sokos Hotel Caribia on upea ja monipuolinen kokonaisuus lähellä Turun keskustaa. Aitoon karibialaiseen henkeen toteutetun kylpylän 8 altaasta jokainen voi löytää mieleisensä. 3 vesiliukumäkeä takaavat vauhtia ja hauskoja hetkiä. Hemmotteleva hoito-osasto kutsuu kohti terveyttä edistävää hyvää oloa, luonnollista ja kestävää kauneutta. Sokos Hotel Caribia. Karibialaista tunnelmaa ja hyvää oloa koko perheelle. Rauman tankkihuollon osaavat ammattilaiset suorittavat säiliöiden puhdistukset ja tarkastukset, käytöstä poistot sekä öljyvahinkojen saneeraukset, viemärien aukaisut, kaivojen tyhjennykset ja pesut. Suorittamme suurteho-imurointeja ja korkeapainepesuja 2500 baariin asti. Meiltä myös vaihtolavapalvelut. Toimipisteemme sijaitsee Raumalla, josta käsin toimimme ympäri valtakuntaa. Ympäristön huomioon ottaminen ja laatukriteerit ovat meille tuttuja käsitteitä jokapäiväisistä työtehtävistämme. Tutustu meihin lisää raumantankkihuolto.com. Tule ja viihdy Fresco-ravintoloissa. Laadustaan ja ystävällisestä palvelustaan tunnettu Fresco-ravintolat tarjoaa ravintola- ja juhlapalveluja Rauman seudulla. Ravintolaperheeseen kuuluvat Rauman keskeisimmillä paikoilla sijaitsevat kokous- ja juhlatalo Etappi 22, kahvilaravintola Sataman portti, teatteriravintola Ankkuri sekä kesäteatteriravintola Skanssi. Fresco. Ruokaelämyksiä arkeen ja juhlaan. Arkiympäristössämme on valtava määrä energiaa, jota emme hyödynnä. Auringon ja maan energialla voidaan hoitaa kaikki mahdollinen energian tarve. Tehdään se yhdessä. LVI Energiakeskus Aro. Hyvän mielen Radio Nostalgia soittaa upeimmat kappaleet vuosien varrelta. Nostalgia soi Suomen suurimmissa kaupungeissa ja laajenee nyt entisestään. Tervetuloa Radio Nostalgian tyytyväisten kuuntelijoiden joukkoon. Varma uunien puupihi. Enemmän lämpöä vähemmällä.